Taimenkala sulla. Ja mä oon postaillut pitkin syksyä Instagramiin kaikenlaisia taimenjuttuja, kun on ahkerasti tullut käytyä koittamassa taimenta. Ja mulla on näkynyt nyt tämmösiä oransseja koukkuja. Porukka on vaihtanut tällaisia koukkuja vieheisiin ja niiden kalan saanti on siis moninkertaistunut. Mun havainto on se, että mun toi saaliin ylössaantiprosentti on kasvanut näiden koukkujen myötä. Eli tuntuu siltä, että ne näykkää tämän koko koukun sisuksiinsa, kun tuossa on toi oranssi. Että toi tuntuu, että se on semmoinen iskupiste niille. Ja sit joku kysyikin, että onks sillä väliä, että laittaako sen tällaiseen niinku toisen väriseen kuin mitä tää koukku on, eli siihen tulee sitten iso kontrasti. Niin mä en osaa sitä sanoa, että mulla on ollut tämmössä vieheessä. Täällä on tullut todella hyvin viime aikoina kalaa. Mut sitten on ollut tää vekkuli. Tässäkin se on ollut. Ja itse asiassa kun oltiin Ahvenanmaalla, niin Broidi sai tällä vaikka kuinka monta kalaa. Kun se vaihto tällaisen UV-koukun siihen kiinni, niin ne alkoi pysymään kiinni. Eli silloin ilmeisesti, kun ne on seurannut tätä uistinta, niin ne on napannut suoraan siihen koukkuun. Ja tää koko on kakkoskoko ja mulla on ollut siis nelosta. Ja tuo Joonaksen uistimessa on nelonen. Ja mä huomasin, että ainakin tässä uistimessa niin siitä karkasi jonkun verran enemmän, kun vaihoin kakkosen tähän ja aloin sillä kalastaa, niin olen saanut nyt ihan niin kuin viime kertoina todella hyvin täällä. Ja sama homma se on ollut tässä inlinerista. Tämä on toi vekkuli hakkatappe, se on vähän kärsinyt. Se on osunut kiveenkin tänään pari kertaa, niin sitten on toi maali lähtenyt. Mutta yhtä kaikki, niin tässä on iskuja tullut tähän koukkuun. Ja Joonaksella, itse asiassa Joonas sai, mä laitan sen videon kohta pyöriin, niin Joonas sai todella hienon luomukalan, ensimmäinen meritaimen ikinä. Niin se oli semmoinen Savitskierin, en muista mikä malli se nyt on, mutta Savitskierin tämmöinen sama vihreä tommonen puikko. Ja siinä oli tää oranssi koukku ja se oli ottanut tohon kiinni. Ja sellainen tuli tuossa äsken ylös. Harmiksi se uistin meni sitten joku matka siitä eteenpäin, niin katkesi siima ja uistin jäi tuonne pohjaan. Mutta mä halusin kuulla teitä, että jos on kokemuksia, että miten, ootteko koittanut näitä koukkuja, että onko niistä niinku hyötyä ja onko niissä hyötyä niinku muussa kalastuksessa kuin tässä meritaimenen kalastuksessa. Mä luulen, että tää voisi olla aika kova tuolla tasapainopilkin alla. Laita tuohon kommenttikenttään viestiin, että jos sulla on semmosia havaintoja. Jos et ole Instagramissa seuraaja, niin käy katsomassa, ottamassa se haltuun ja sinne tulee paljon kalajuttuja. Nyt kun eletään tätä loppusyksyä, niin näitä peritaimen juttuja, mutta sitten tulee pilkkimistä ja ahvenen kalastusta ja kaiken näköistä muuta hauskaa. Niin ota se haltuun. Tämmönen kala siis tuli äsken, Joonas sai sen. Ja mä ehdin kuvaamaan sit jonkun matkaa, kun me sitä kalaa nostettiin ylös, niin mä laitan sen pyörimään nyt. Joo, kelaa just tollain. Varmasti. Joonaksen taimen kiinni. Joo, se on iso! Nyt nosta vaan. Joo, siellä! Katsotaan, paljon se on pitkä. Ja kun se on luonnonkala, niin päästetään se takas. Kello tulee kohta 4. Ja se on isänpäivä tänään, niin lähdetään viettää isänpäivää. Ei muuta kuin näihin taimenen tuoksuisiin tunne. Se on moi.